Mutta kiitetään Niinaa ja mennään eteenpäin sitten rokotuksiin. Eli paljonko me viime kaudella rokotettiin ja miten hyvin influenssarokotteet toimi viime kaudella? Jos nyt katsotaan, että paljonko niitä rokotteannoksia on annettu, niin tässä on tilastotietoa menneiltä vuosilta. Näihin tietysti täytyy aina suhtautua sillä varauksella, että kaikki annetut rokotteet niin ei kirjaudu terveydenhuollon järjestelmiin sillä tavalla, että valtakunnalliseen rokotusrekisteriin niistä siirtyisi sit se tieto. Mutta että tasaisesti tässä on ollut trendiä, että rokotteita on koko ajan annettu enemmän, noin 1,2 miljoonaa. Viime kaudella rekisterin mukaan. Ja näette, että siellä on ollut antamisen piikki tuossa ennen vuodenvaihdetta ja jonkin verran sitten ehkä pitempi häntä kuin aikaisempina vuosina johtuen siitä, että me tsempattiin teitä ja te kiitos rokotitte sitten vielä pitkin tammi, helmi, maalis, jopa huhtikuullakin on vielä kirjautunut annettuja rokotteita, koska huoli oli se, että jos meillä on korona täällä keskuudessamme, niin ainakin halutaan sitten se influenssa sieltä estää pois. Ja tälläkin saattaa olla merkitystä, niin. että minkä vuoksi nähtiin niin vähän influenssaa sitten kevät-talvella. Katsotaan, että mikä tämä influenssarokotuskattavuus kausittain ja ikäryhmittäin on ollut viimeisenä vuosina. Näette, että siellä on nousua ylöspäin. Ikäihmisillä niin ollaan tuommoisen 50% kieppeissä ollut monina vuosina. Nyt viime kaudella se oli 42%, että jonkin verran ehkä alhaisempi lukumäärä, mutta että tähän taas liittyy ne virheet tiedonsiirroissa, että me tiedetään, että on aika isojakin alueita esimerkiksi Vantaan kaupungin Apottiin siirtyminen, niin on aiheuttanut meille ihan ison mustan aukon, että Vantaalta ei näitä tietoja ole meille valitettavasti siirtynyt, mutta että asialle yritetään tehdä, jotta ne siirtyisi nyt tulevalla kaudella. Pienillä lapsilla 6 kuukaudesta 2 ikävuoteen näette, että se on ollut 40% kiepeissä viime kaudella ja nyt tällä kaudella 39, eli hyvin, hyvin samassa. Ja sitten 3-6-vuotiailla niin ollaan 27% viime kaudella, että hyvin, hyvin samanlaisia. Tähän tietysti haluaisi laittaa sen, että paljonko nuo työikäiset aikuiset, niin kuinka paljon heillä se kattavuus on, mutta että tähän kanssa vaikuttaa se, että iso osa niistä rokotteista annetaan yksityissektorilla ja toistaiseksi ei ole niitä tietoja saatu. Nyt on hyviä uutisia siitä, että myöskin yksityissektorin toimijat, niin heidän tietoja voidaan hyödyntää tuossa kansallisessa rekisterissä. No sitten jos katsotaan, että minkälainen tämä kattavuus on ollut alueittain, niin edelleen on suuria eroja. Et jos katsotaan näitä ikäihmisiä 65 ylöspäin, näette, että vaikka keskimäärin kattavuus on 42%, niin siinä on huomattavat vaihtelut. Rannikko, Länsi-Suomi on niitä alhaisimpia siellä 20 ja sitä alle prosenttimäärissä. Ja sitten taas Itä-Suomi on perinteisesti ollut hyvin korkean rokotuskattavuuden ja nytkin mennään tuonne 50% tuolle puolen siellä. Eli tämä trendi on pysynyt hyvin samanlaisena. Jos katsotaan pikkulapsia 6-35 ikäkuukauteen, niin se keskimääräinen 39%, niin näette, että siinä on samanlainen trendi kuin näillä ikäihmisillä. Eli Itä-Suomessa ollaan päästy korkeampiin rokotuskattavuuksiin kuin Länsi-Suomessa. Ja sitten jos katsotaan näitä 3-6-vuotiaisiin, keskimäärin 27%, sielläkin samanlainen trendi näkyy, että läntisellä ja rannikkoalueella niin kerta kaikkiaan influenssarokotus ei näytä olevan kovin suosittua, vaan että vähemmän lapsia siellä rokotetaan. Ja nämä on varmaan asioita, joihin on hyvä pureutua. Me ehkä jotain niitä syitä tiedetään, mutta että jatkossa olisi tarkoitus tarkastella näitä sitten myös vielä tarkemmin. No, nämä kattavuustiedot on meille hyvin tärkeitä sen vuoksi, että ne tiedot sieltä rokotusrekisteristä me voidaan yksilöllisen linkkauksen avulla, sen henkilötunnisteen avulla linkata sitten erilaisiin hoitoilmoitusrekistereihin tai tartuntatautirekisteriin, mistä saadaan influenssatiedot laboratoriovarmennetuista tapauksista ja sitten erilaisiin väestörekisteritietoihin, jotta voidaan sitten katsoa näitä alueellisuuksia. Eli tämä on meille äärimmäisen tärkeää, että kun te annatte sen rokotteen, niin se kirjautuu oikein, jotta me voidaan sitten sitä tietoa hyödyntää näissä seurannan tehtävissä.
Ja yksi seurannan tehtävä on tietysti se, että me katsotaan, että kuinka hyvin se rokote tehosi viime kaudella. Ja jos otetaan nämä lapset 6 kuukaudesta 6 ikävuoteen asti, niin näette, että tämä teho oli oikein hyvä, 61%. Se on influenssarokotteille erinomaisen hyvä teho. Muissa rokotteissahan puhutaan paljon korkeimmista tehoestimaateista, mutta influenssalla niin tämä määritellään hyväksi. Ja mikä tässä on mielenkiintoista, jos katsotte täällä, miten tämä rokotteen teho ajassa, kun täällä on nämä kalenteriviikot, ja täällä näette, että mikä on ollut se keskimääräinen rokotteen teho, kun ajassa on liikuttu, niin näette, että se on pysynyt erittäin hyvänä kautta ton kauden ja siinä 60% tuntumissa. Täällä näkyy nämä luottamusvälit, miten se on, tämä on se edellisen vuoden tilanne ja mikä se luottamusväli sitten noille arvioille on. Jos katsotaan sitten ikäihmisillä 65-100 ikävuoteen, niin heillähän me ei odoteta yleensä näillä käytetyillä rokotteilla paljonkaan kohtalaista parempaa tehoa. Ja näette, että siinä näkyy myös ajassa, kuinka tämä rokotteen teho elää. Ja varsinkin se elää sillä tavalla, että lähellä tätä rokottamista niin teho on kohtuullisenkin hyvä tuolla 40% tuntumissa, mutta sitten kun menee aikaa rokottamisesta, niin se teho laskee ja lopullinen keskimääräinen teho on ollut 23% ja luottamusväli on aika kapea, eli me voidaan luottaa tähän, että tämä niin kertoo meille sen, miten asia todella oli. Ja tästähän käytetään nimitystä tämmöinen immunovanheneminen. Ikäihmisillä valitettavasti se rokotteen teho ei välttämättä säily. Toisaalta on se, mitä Niina äsken sanoi, että siellä tulee paljon erilaisia viruksia mitä kauemmas mennään sit siitä rokoteajanpisteestä, niin sit sillä viruksella on ollut aikaa mutatoitua siinä ajassa, jolloin sit se vastaavuus siihen kiertävään virukseen ei rokotteella välttämättä ole enää paras mahdollinen. Se näkyy tässä ikäihmisten tehoestimaatin elämisessä oikeinkin hyvin. Tuo on ehkä semmoinen hirveän tärkeä myös sit niinku tavallaan ajatella juuri tätä ikäihmisten lähipiirin rokottamisen kannalta, että koska se teho kuitenkin on huonompi siellä ikäihmisillä sillä rokotteella. Se on tärkeää rokottaa ne ikäihmisetkin, mutta sitten sillä kaikilla niillä henkilöillä, jotka ovat jatkuvasti tekemisistä vanhusten kanssa, niin heidän rokottamisellaan, niin sillä on suuri merkitys. Eli lähipiirin rokottaminen ikäihmisten suojaamisessa on äärimmäisen tärkeää. Jos on tämmöinen laitoshoidossa oleva tai pitkäaikaisessa laitoshoidossa. Mutta sitten tietysti se varoituksen sana, että kaikki influenssahan ei näy vaan näissä laboratoriotutkimuksissa, että tässä tätä tehoa tarkastellaan, niin kuin mikä on se niin kuin laboratoriovarmistetun influenssan vähenemä rokotetuissa verrattuna rokottamattomissa. Että muistutan taas sitä, että nämä on vakavampia tauteja, mistä näitä näytteitä yleensä otetaan. Ja me nähdään ehkä sitten sitä jäävuoren huippua tässä, että me tiedetään, että diagnosoidun influenssan ohella niin meillä on paljon influenssatapauksia, jotka ei tule laboratoriovarmennettua. Ne on kliinisiä kuitenkin, ne voi olla lieviä oireiltaan. Ja sitten on tietysti jopa oireettomia influenssaja, jotka sitten tämän tartuttamisen kannalta on niitä niin kuin, tavallaan vaarallisia tapauksia sitten niille, joille taas influenssa on kovin suuri riski. Niin, jos me katsotaan, niin jonkin verran se meidän influenssakäynnit kertoo sitä, että ihmisiä käy terveysasemalla, mutta kaikista niistäkään ei oteta sitä tietystikään sitä näytettä. Saatiin, että sitten meillä on vielä merkittävä osa ihmisiä, jotka ei koskaan hakeudu terveydenhuoltoon, vaan sairastaa sen kotonansa. Eli siis, että se on tosiaan, että jonkin verran me voidaan niistä ilikäynneistä nähdä enemmän kuin tartuntatautilöydöksistä, mutta sitten taas meillä on paljon niitä tosiaan. Ei hakeudu missään vaiheessa. Tauti on sen verran lievempi, että pystyy sairastamaan kotona. Kyllä. Ja ne on juuri näitä, mitkä on tämän jäävuoren huipun alapuolella, jotka jää sitten havaitsematta silloin, jos me mitataan sitä tehoa tartuntatautirekisterin kautta. No, toi oli siitä tehosta, mutta miten sitten, kuinka turvallinen se rokote tai rokotteet oli viime kaudella? Ja tässä on, mitä Fimealle, joka vastaa meillä haittasignaaleiden havaitsemisesta,
niin mitä on Fimealle ilmoitettu. Vaksitetraa annettiin ehkä noin 1,5 miljoonaa annosta, ja yhteensä näistä saatiin 152 haittailmoitusta, joista 40 oli vakavaa. Ja nämä vakavat, niin ne oli tällaisia allergis-anafylaktistyyppisiä reaktioita. Oli siellä myöskin jotain hermostollisia ongelmia, mutta että mikään näistä ei ollut sillä tavalla uutta tai pelottavaa tai semmoista, joka olisi niin kuin sitten käynnistänyt mitään lisätutkimusta. Fluenz-tetrasta, jota annettiin lähemmäs 90 000 annosta, niin siellä oli yhteensä 6 ilmoitusta, joista yksi oli vakava allerginen reaktio. Siellä nämä muut oli verenvuotoa nenästä ja sitten kuumetta, lihaskipua. Ja toi on kirjoitusvirhe, sen pitäisi olla Fluorix, sitä en tiedä, että kuinka monta annosta annettiin, että se oli lähinnä yksityissektorilla, ja siellä oli 7 ilmoitusta, mutta ei yhtään vakavaa sitten niiden joukossa. No, miten hyvin nämä influenssarokotteet tulee suojaamaan ensi kaudella, ja Niina katsoo omaa kristallipalloaan eikä nähnyt siinä, että mitkä virukset tulee kiertämään, ja niinpä munkin on täytyy sanoa, että en mä oikeastaan tiedä, että kuinka hyvin ne rokotteet tulee suojaamaan tulevalla kaudella. Me tietysti toivotaan, että ne suojaa oikein hyvin. Siellä on, meillä on samat rokotevalmisteet kuin edellisellä kaudella, jos se on 2A ja 2B-virusta, ja WHO muutti, niin kuin näitte Niinan kaunista taulukosta, niin molemmat A-virukset ja toisen näistä B-viruksista, jotta nämä rokotevirukset täsmäis paremmin näihin kiertäviin viruksiin. Me toivotaan, että näin tulee tapahtumaan. Kysymys sitten on, että miten tämä koronaviruspandemia tulee vaikuttamaan influenssaan, sitä me ei vielä tiedetä, mutta että on ollut kysymys siitä, että olisiko influenssa rokotettu niin kuin suuremmassa koronavirusinfektioriskissä. Tästä ei ole mitään näyttöä, että näin olisi. Toisaalta ei voida myöskään tuudittautua sen varaan, että influenssarokottaminen suojaisi koronavirukselta, että kyllä siihen tarvitaan ihan oma rokotteensa. Sanottakoon tähän näin vielä, että meillähän on normaalisti ollut niin kuin jonkin verran jo tietoa, kun me tiedettäisiin, minkälaisia viruksia eteläisellä pallonpuoliskolla kiertää, mutta nythän meillä ei ole mitään. Mm-hmm. Jos toisaalta on niin, että niitä ei ole kiertänyt, niin voisi ajatella, että viruksessa ei juurikaan olisi tapahtunut sitten viimeisen meidän muutoksia. Niin. Eli joo, tämä niin kuin antaisi hyvin vahvan toivon siihen, että meillä voisi olla hyvin tehokas rokote ja siinä mielessä hyvin tärkeä asia, kun ajatellaan, niin, että millä me pystytään, jos me saadaan joku hengitystie ja infektio vähenemään tämän kaiken muun koronan ja muiden kiertävien niin kanssa. Että tässä voi olla monta asiaa, mutta sitä tietysti nähdään. Joo. No se, mitä meillä on meidän rokotearsinaalissa, niin tässä on kuvattu nämä markkinoilla olevat influenssarokotteet, joista vihreällä on merkannut ne, mitä meillä on nyt Suomen ohjelmassa käytössä lapsille, siis se elävä heikennetty, niin sanotusti kylmä adaptoitu virusrokote, tarkoittaa sitä, että se ei pysty lisääntymään tuolla alahengitysteissä. Se annetaan siis nenäsumutteena lapsille ja 7 ikävuoteen asti, ja sitten on tämä pistettävä alayksikkö pintaproteiinia sisältävä rokote, joka on se Vaxigrip Tetra. Nämä on meillä ohjelmassa tällä hetken. Ja sitten meillä on käynnissä tämä korkeaannoksisen influenssarokotteen tutkimus, joka menee tutkimuskoodilla FinFlu High Dose, ja tämän on käsittääkseni tarkoitus jatkua myöskin tulevalla kaudella. Ja sitten yksityissektorilla saattaa olla joitakin muita rokotteita, mutta niistä mulle ei tällä hetkellä ole vielä tietoa muuta kuin se, että niitä on alkanut tulla jo tällä viikolla yksityissektorille, että ne, jotka haluaa rokotteensa jo nyt, niin voivat sieltä käydä hakemassa, mutta meidän suositushan on ollut, että otetaan sitä rokotetta vasta lähempänä sitten kauden etenemistä. Eli kansallisessa ohjelmassa on nämä rokotteet, toi pistettävä nelivalenttinen pintaproteiinirokote ja sitten tämä nenäsumute Fluenz-tetra. Ja niiden, mitä ne sisältää, on tuossa, ja mitä sitten ne sisältää niin kuin virusantigeeneinä, niin ne on tässä, ja ne te voitte lukea sieltä
sieltä sitten valmisten yhteenvedosta. Tämä Fluence Tetran terveysportissa ei vielä ollut suomenkielistä yhteenvetoa tästä tällä kaudella käytettävästä, että tämä on tämmöistä pientä pränttiä suoraan nyt sitten Euroopan lääkeviranomaisten sivuilta, mutta siis nämä samat kannat on sielläkin. No, ketkä sitten on oikeutettuja maksuttoman kausi-influenssarokotteeseen? Kohderyhmät on ihan samat kuin viime kaudella, ja senpä vuoksi nämä materiaalitkin, mitä te voitte tilata ja käyttää, niin ne on samoja, että me ei ole tehty uusia materiaaleja sinne, koska mitään muutosta näihin ohjelmiin ei nyt tällä hetkellä ole tullut. Eli sosiaali- ja terveydenhuollon sekä lääkehuollon henkilöstö, raskaana olevat naiset, kaikki 65 vuotta täyttäneet, kaikki 6 kuukauden ja 6 vuoden ikäiset lapset, sairautensa tai hoitonsa vuoksi riskiryhmiin kuuluvat, vakavalle influenssalle alttiiden henkilöiden lähipiiri ja sitten varusmiespalveluksensa aloittavat miehet ja vapaaehtoisen asepalveluksen aloittavat naiset. Nämä kuuluu tähän, jotka saa tämän rokotteen maksutta, valtio ne kustantaa. Ja sitten muut, jos haluavat rokotteen, niin joko lääkärin reseptillä tai sitten yksityiseltä terveysasemalta. Ja osan rokottaa tietysti myös ihan työterveyshuollossa. Työnantajat haluavat tarjota rokotteen henkilöstölle. Kyllä, joo. Siis työterveydenhuollon rokotteet, ne on oma kapittelinsa ja tärkeä sellainen. Ja sitten on usein kysytty sitä, että mitkä on niitä sairauksia, jotka altistaa vakavalle influenssalle, ja siihen ei semmoista 100-prosenttisen vedenpitävää ohjetta ole. Tässä on Kirsi Valtosen Vantaan kaupungilta tekemä terveydenhoitajille muistilista siitä, mitä nämä olisi, mutta näiden ulkopuolella tietysti sitten voi olla lääketieteellisiä ryhmiä, joille myös influenssarokote on aiheellinen, että mun neuvoni on se, että lähestulkoon kaikki, joilla on erilaista terveydellistä ongelmaa, ovat niitä, joille kausi-influenssarokote tulisi antaa. Ettei pidä olla liian tarkka siinä, että kuulutko sinä tähän ryhmään vai et, koska meillä joka vuosi jää yli 200 000 annosta käyttämättä. Eli käytetään sitä arkijärkeä, sitä omaa lääketieteellistä ymmärrystä, että ketkä on lääketieteellisiä riskiryhmiä, ja annetaan heille se rokote. No, toinen kysymys, jota sit paljon kysytään, on se, että ketkä kuuluu lähipiiriin. Ja lähipiirin määritelmä on se, että ne on niitä, jotka asuu tai on säännöllisesti tekemisissä vakavalle influenssa-alttiin henkilön kanssa. Ja tämä tarkoittaa siis ei tuommoista puhelinkontaktia, vaan nimenomaan tätä tämmöistä fyysistä kontaktia, että on mahdollisuus olla ja hengittää sitä samaa ilmaa toisen kanssa, jossa sitten pystyy niitä pisaroita, missä influenssavirus on, tai mahdollisesti koronaviruskin sitten on, niin tämä on se lähipiirin määritelmä. Ja näillä rokotuksilla tavoitellaan nimenomaan sitä, että me pystyttäisiin estämään näiden sairautensa vuoksi riskiryhmiin kuuluvien sairastuminen ja ikäihmisten sairastuminen, josta näitte, että he ei muodosta niin kauhean hyvin suojaa tämän rokotteenkaan avulla. Ja sitten alle 60 kuukauden ikäiset lapset, jotka ei ole oikeutettuja saamaan rokotteita, ja sitten raskaana olevien lähipiiri, koska raskaana olevat on suuremmassa riskissä saada vakava tauti. Sitten erityinen ryhmä, jota on viime vuosina paljon puhuttu, niin on tämä tartuntatautilain pykälä, joka velvoittaa työnantajan katsomaan, että hänen käytössään on vain terveydenhuollon ammattilaisia, jotka on influenssarokotteella suojattuja. Ja tietysti tämä on potilasturvallisuuden ja ammattietiikankin kysymys. Ja potilaiden ja asiakkaiden hoitoon ja huoltoon osallistuvalla sosiaali- ja terveydenhuollon lääkehuollon henkilöstöllä on oikeus ilmaisiin influenssarokotuksiin. Ja tämä on tosiaan työntekijän oman suojan lisäksi tarkoitus suojata välillisesti myös asiakkaita ja potilaita sen potilasturvallisuuden näkökulmasta. Ja tämä on työnantajan velvollisuus huolehtia, että ne tilat, joissa tämmöisiä ihmisiä hoidetaan, tai ne tehtävät, joissa näitä hoidetaan, joudutaan tai ollaan kosketuksissa, että siellä olisi parhaimmassa tilanteessa vaan sellainen henkilökunta, joka on saanut influenssarokotteen.
Kuinka hyvin tämä on nyt sitten toteutunut, tämä tartuntatautilain pykälä 48, niin näette, että tuolta 2014-15 tilanteessa, jossa kattavuus, influenssarokotteen kattavuus oli noin 41% sote-ammattilaisilla, niin se 17-18 se nousi tuonne 84%, ja kaudella 18-19 se oli jo 91%. Mulla valitettavasti ei ole antaa teille lukuja tältä menneeltä kaudelta. Se on työn alla. Tämä on myös näitä koronan vaatimia uhreja, että me edelleen tietoja kerätään sairaanhoitopiireistä, ja meiltä puuttuu noin 10 sairaanhoitopiirin tiedot, eli ei haluttu antaa nyt näitä ennakoivastikaan vaan ulos, että te itse tiedätte, että tämä on toteutunut erittäin hyvin, ja mun oma toiveeni on, että ollaan jo ylitse tuon 91% toivottavasti, mutta että aika näyttää ja tullaan siitä sitten kertomaan erikseen. Ja lisätietoa siitä, miten tätä tartuntatautilain pykälää 48 sovelletaan, niin löytyy tuolta meidän verkkosivuilta, miten arvioidaan, kuka tarvitsee suojaa ja miten myöskin kenen velvollisuus on ilmoittaa kenelle ja minkälaisella yksityiskohtaisuudella, koska tässä on ilman muuta selvää, että ihmisellä on oikeus omiin terveystietoihinsa ja ne ei ole yleistä riistaa, vaan että mennään tämän nykyisen lain mukaan, että pakkorokottamista meillä ei ole. Me toivotaan, että ihmiset on vastuullisia ja ottaa rokotteensa, mutta toki ymmärretään, että joukossa voi olla ihmisiä, jotka ei oman terveytensä vuoksi voi ottaa influenssarokotetta tai sitten voi olla maailmankatsomuksellisia syitä.